Mitä elämä on? Synnyt. Nouset pystyyn. Opettelet kävelemään. Opettelet puhumaan. Opit kirjoittamaan. Opit lukemaan. Opit laskemaan. Ja luulet tietäväsi kaiken maailmasta. Tapaat hänet. Rakastut. Menet naimisiin. Hankitte lapsen. Menet töihin. Käyt töissä. Otat lainaa. Vaihdat työpaikkaa. Käyt töissä. Ostat talon. Ostat auton. Hankit lisää lapsia. Otat lisää velkaa. Ostat isomman talon. Valitat kiirettä, mutta käyt vielä enemmän töissä. Ja nyt huomaat, että lapsesi ovat muuttaneet pois. Ostat pienemmän talon. Ostat pienemmän auton. Käyt töissä. Niin. Mitä elämä oikein on? Elämä on se, mitä tapahtuu kaiken tämän välissä. Elämä on jokainen päivä. Elämä on jokainen hetki. Elämä on mahdollisuuksia. Elämä on valintoja. DNA. Elämä on.